14 vuoteen Suomen bruttokansantuote ei ole noussut, mutta velka on lisääntynyt 60 miljoonasta 160 miljoonaan. Eli mitä tämä tarkoittaa? Tämä tarkoittaa sitä, että Suomi on 14 vuotta polkenut paikallaan. Mä kerron, mistä se johtuu ja mitä pitää tehdä. Ennen kuin mä aloitan tämän paasaamisen, mä haluan sanoa yhden tärkeän jutun. Huomenna on yrittäjäpäivä. Onneksi olkoon yrittäjät. Te olette ainoat, jotka voitte pelastaa tämän maan. Meidän pitää avustaa yrittäjiä. Meidän pitää tehdä verohelpotuksia yrittäjille. Kun teidän yritykset menee hyvin, niin te palkkaatte lisää ihmisiä. Te voitte pelastaa tämän maan. Se on meidän ainoa mahdollisuus. Mistä se johtuu, että näin on tapahtunut? Meidän hallitukset, johon kuuluu erilaisia puolueita, ei saa koskaan mitään kunnon päätöksiä aikaiseksi. Vaan jokainen puolue keittää semmoista keittoa, että sitä ei kukaan pysty syömään. Eli meidän maa, eli Suomi, ei ole kehittynyt 14 vuoteen. Meidän pitää laskea tulevaisuudessa tuntuvasti verotusta. Meidän pitää purkaa yritystukia. Meidän pitäisi päästä siihen, että yritykset pystyy sopimaan paikallisesti asioista. Eli ne pystyy sopimaan keskenään yritykset, koska pidetään vapaata, mitä palkkaa maksetaan. Nämä asiat jo kehittäisi Suomeen paljon. On paljon muitakin asioita, joita pitää tehdä. Totta kai nyt on ollut korona, on sota ja on velkaannuttu. Se on ihan oikeutettu. Mutta mitään muutoksia ei ole tehty. Ei mitään koko tänä aikana. Vaan lainattu rahaa. Jos sä oot yritysjohtaja, jos sä oot kotona, niin sulla on määrätty määrä rahaa käytössä. Jos se raha loppuu, sä joudut lainaamaan, eikö niin? Mutta sä et voi lainata loputtomiin. Sun pitää miettiä, että jossain vaiheessa kulut ja tulot pitää mennä tasapainoon. Sitä ei tässä maassa mietitä. Me velkaannutaan semmoista vauhtia, että me joudutaan maksaa korot lainalla. Mieti, jos saatat yrityslainaa tai jos saatat asuntolainaa ja sä et pysty maksamaan sun asuntolainan korkoa muuta kuin sillä tavalla, että sä otat lisää lainaa, niin se on loputon suo. Normaalien ihmisten talous menee konkurssiin ja yritysten talous menee konkurssiin, jos korot joudutaan maksaa lainarahoilla. Oy Suomi AB ei tule menemään konkurssiin, koska se on valtio. Mutta sen talous velkaantuu sitä vauhtia, että tästä ei hyvää seuraa. Joskus meidän pitkällä tähtäimellä pitää päästä tasapainoon. Suomen poliittinen järjestelmä on semmoinen, että tällä tavalla se ei onnistu. Meidän pitää oikeasti saada muutos tähän meidän systeemiin. Meidän pitää muuttaa sitä ajatusmaailmaa. Meidän pitää saada selvät päämäärät. Meidän pitää muuttaa tätä meidän yhteiskuntaa. Otetaan esimerkiksi Ruotsi. 10 vuodessa Ruotsi on mennyt kauhean harppauksen eteenpäin ja me ei olla menty mihinkään. Eli Ruotsi maksaa nyt jo velkojaan takas, kun me otetaan koko ajan lisää velkaa. Sama juttu on Tanskassa. Ja näihin maihin me voidaan verrata itseemme. Norjaan ei kannata, koska niillä on niin paljon öljyrahaa. Mutta me tarvitaan muutosta. Valtion budjetti on tällä hetkellä, joka on tehty. Se on hyvä, koska sähkölaskuja pitää avittaa. En mä ymmärrä kyllä, miten ihmiset pystyy näilläkään avustuksilla maksaa sähkölaskujaan. Mä otan multa esimerkin. Mun sähkölasku nousee 5-kertaiseksi. Ja se on jossain kuukausina 500 € ja joskus se voi olla enemmänkin. Jos sä teet sen 5-kertaiseksi, niin se on 2,5 tonnia kuussa. Ja ne, jotka elää sähkölämmitystalossa ja muussa, se on hyvä, että avustetaan näitä. Mutta mä en usko, että tämä tulee riittää. Siihen kun lisätään ruoan hinnan nousu, polttoaineen hinta on vähän noussut. Ja nyt kun sähköhinta nousee, niin yrityksiä ei ole avustettu ollenkaan. Eli kaikki se tavara, jota yritykset tuottaa, niidenkin hinnat tulee nousemaan. Eli kohta me ollaan semmoisessa inflaatiokierteessä, että se 2% palkan nousu ja 10% hinnan nousu tekee sen, että ihmiset ei osta enää mitään. Ja silloin me ollaan taantumassa.
ensi vuonna ollaan tätä menoa ihan 100% varmassa taantumassa. Me tarvitaan nyt Suomeen isoja muutoksia. Sen mä vaan sanon teille.